I see dead eyes on. Mulla ei ole vielä yhtäkään kieltä. Karke, sun pitää klutsata. Okei, mä klutsaan tän. Basu! Basu tuli tän. Ei, se on ihan ykkönen. Tää on making up lies while I'm getting all the penalties. I wanna talk about this, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder, and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Pray for the rain when our skies were blue. I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through. Mulla loppu raksa, ei nyt tehä mitään. Mä kyllä otin sen yhä jutus, kun mun tekee. Miten mä jäpää? En mä kattelut tästä momenttia. Mä voin pistää sanan, niin mä voin etsiä. Oikeella, kun se on rakennettu. Mulla loppu raksa. Ei mä nyt tehdä mitään. Mä kyllä laitin sen yhä edusta. Onks sulla silmiä päässä? En mä katsonut tosta. Niin vaikka pistää se anonyymi mode, että joku... Niin. Okei, okei. Sieti luuttia. Naamaneesta. Meni mun päälle. Moho! Onko mä voitan nää pelin vielä? Oh fuck. Mitä just mä tein? Oh my god. Vai et mä voitan tän vielä? No ei oo alueella noin vihot. Niillä on heavy snipo. Mä en tiedä onks näitä 2 vai 1. Se on vissiin 1.
Mikohan tää menee alueelle? Onko täällä päin? On vähän pelottaa noin vihut tuolla päällä. Oh-oh. Noin vihut ainakin tuolla päällä vielä. Tuonne pitäis saada knokke. Ei alue. Me ollaan vähän pusestaan. Mä oon alueella, mutta mä oon tullut paskassa paikassa. Se on toi kultainen kissa. Tähän tulee oikein kunnon etke. Tappo itse. Ilmanen tappa. Se menee vihuluuteilla. Mitäköhän nää vihut tekee muuta? Se on se yksi duo, sit tää duo. Eikö mitä? Täällä on kolme sooloa ja yksi duo. Missä ne kaikki on? Täällä on... Katsisi. Häh? Se ei ollu siinä. Missä se yksi soolo on? Mitä? Mulla on HK. Jou, mitä? Tää on joku PG-viho. On! Täällä on vielä se yks soolo jossain. Mä vähän pelottaa se.
Nice! Muistakaa jättää tykkäys videolle, jos tykkäsitte ja haluatte lisää tämän kaltaisia videoita. Ei mulla muuta, nähdään seuraavassa videossa, se olisi sitten.